Joo, tässä taas. No, tuore kysely sanoo, että Suomen NATO-kanta on vähän muuttumassa. Tässä on hieman tutkittu, että 53% suomalaisista haluaisi liittyä sotilasliitto NATO jäseneksi. Miehistä 64% kannattaa, naisista 41, miehistä vastustaa 26 ja naisista 31%. Onko tämä joku yllätys sinänsä? No, Venäjän teot, mitä teki, maailmanjärjestystä menee vähän uusiksi. Tässä vaiheessa vähän useampi rupeaa pohtimaan, että mitäs hemmettiä tapahtuu. Ja miehet kannattaa sotilasliittoon liittymistä ja naisia enemmän. Mistä kohan voisi johtua? Ai niin, siitä tapauksesta me joudutaan sinne rintamalle menemään ja joudutaan vähän niin kuin parantamaan henkiä. No, ja siinä vähän ruumiin osia sinänsä, että siitä tulee pikkusen vaarallista tässä vaiheessa. Eli tässä aina nyt on tämä tilanne tällä hetkellä sinänsä. Ja tässä vaiheessa myös Ruotsissa tämä kannatus on jossain määrin noussut, tosin ei yli 50 niin kuin Suomessa tässä vaiheessa. Tosin siinä on se, että ne seuraa vähän Suomen kantaa vähän tietyllä tavalla ja miettii, mitä Suomelle tapahtuu. Että katsotaan, miten se keskustelu lähtee siellä elämään. Eli voi olla, että tässä tulisi vähän seurauksia. Mähän puhuin aiemmin, että Ruotsin ja Suomen, silloin kun Venäjä lisäsi siinä uhkaa niin kuin Ukrainan rajoille tässä aiemmin, olisi kannattanut vain suomalaisten ja ruotsalaisten antaa yhteinen lausunto, että sillä sekunnilla, jos Venäjä hyökkää, me lähetetään NATO-hakemuksen. Tässähän ei vielä uskottu, että hyökkäystä tapahtuu, että tämä olisikaan ollut hyvä tilanne sinänsä tässä vaiheessa. Ja Venäjällähän vakuutettiin, ettei hyökkäystä ole tulossa tai muuta vastaavaa. Ehkä se itse asiassa ollut, Putin vaan päätti viime hetkellä tai joku johto tämän tilanteen. Katsotaan nyt, mitä nyt tässä tapahtuu. Mutta tämä kansanäänestysjutusta tässä, kun kysyttiin, suomalaista vaan 41% kannattaa kansanäänestystä sinänsä ja 48% vastustaa. Eli tässä tapauksessa kai odotetaan, että poliitikot tekee tämän päätöksen asiasta, mutta saa nähdä, äänestys kansan äänestyksestä on mennyt niin kuin eduskunnan käsittely, että se ainakin käsittelee sen sinänsä. Että tosin toinenkin aloite on kansalaisaloitteessa, että eduskunta käsittelisi tämän NATO-hakemuksen sinänsä. Voihan se siihenkin mennä, että okei, tehdäänkö kansanäänestys vai käyväksi me eduskunnassa edustajat keskustella ja okei, lähetetäänkö hakemus, ehkä puhutaan Ruotsin kanssa sinänsä, ihan järkevä itse asiassa tässä tapauksessa, kysytään Ruotsin kantaa sinänsä, että no, me ollaan ehkä tässä hakemus lähettämässä sinänsä, ollaan keskusteltu, näyttää kallistuva sille kannalle, mitä te ajattelette, me tarvitaan hakea se ehkä joka tapauksessa, voitaisiin tehdä se yhdessä, mitä tuumaatte, ja ehkä tässä käy jotain tälle. Tai sitten yksinkertaisesti Suomi päättää, että me haetaan sinne, tehkää te mitä haluatte. No, sillä on sitten seurauksensa, mutta nähtävästi suomalaisia, ainakin miehiä, on alkanut pelottaa enemmän se, että niin, ehkä meidän kannattaisi se taustatuki hankkia sinänsä, jos homma menee todella sotkuseksi, niin tässä vaiheessa sitä tarvitaan. Ja voi vakuuttaa, siinä vaiheessa kaikki, jotka on käynyt armeijan, niin rupeaa vähän miettimään sinänsä kaiken sen, mitä tehtiin harjoituksissa ja muissa vastaavista, kun kanniskelkiä aseita ja muita vastaavaa. Kuvitelkaa siinä vaiheessa, kun oikea metalli rupeaa lentämään, niin siinä vaiheessa rupeaa vähän kaipaamaan, että missä ne vahvistusjoukot tulee. Tai ainakin takuu, että jos ydinaseita käytetään, niin ainakin lähtee toinen mukana. Eli tämä on nyt muuttunut sinänsä historiallinen muutos, mutta mehän elämme historiallisia hetkiä. Maailmanjärjestys on jälleen kerran muutoksessa, hyvässä, pahassa ja rumassa. Tässä kaikki. Jatkuu.